No moi, mä ajattelin tehdä tämän uuden vlogin, kun toi Viljami Pyykkö sanoi, että tää on kuulemma tosi kiva ja tää kuulemma olisi homoa, niin ne halus oikeesti vaan tehdä tän vlogin ja niitten oli pakko ottaa joku veto, että ne voi aloittaa tän ja niitten mielestä tää on tosi mahtavaa. Elikkä siis me ollaan siis Viljamin kanssa kavereita ja silleen meettää tunteisiin. Elikkä mä oon Jesse, mä oon 17 vuotta ja mulla on hammasrako. Ja mä asun Lahdessa yksin, mulla ei oo kavereita. Tai on mun Saara. Saara, moi. Moi Saara. Moi. Mä siis seurustelen Saaran kanssa, me ollaan seurusteltu joku reilu vuosia. Vuosi ja puoli. Joo, ja se vihaa mua jo nyt tai on vihannut aika kauan. Ja mitäs mä nyt sanoisin? Mä opiskelen kauppiksessa ja mä en harrasta mitään, mä oon aika laiska. Joo. Ei kai muuta. Te voitte tuohon alas tonne noin kertoa, että minkälaisia videoita te haluatte, että mä teen. Niin. Mä voin linkkaa siihen mun Askiinkin ja Instagramin, niin voitte sinne sit laittaa. Vittu sä oot käynyt. Ja kit.